I'm so ready for this. You are not so ready for this. Yeah, I know. You are gonna shit your pants. Yes, I know. Hei kaikki, mut se on Sakkapelistä taas. Tervetuloa tänne Rännöpelisarjan pariin, jos mä pelaan Five Nights at Freddy's VR, eli Help Wantedia. Uhuu! Eli varmaan yksi maailman pelottavimmista peleistä, ainakin mun mielestä pelottavin peli, mitä mä ikinä oon pelannut. Mä oon pelottu tätä ennenkin, ja hei mikä FNAF, niin olen tullut missään, sä oot ite täällä VR-maailmassa, ite oot täällä. Takana on Foxikurkkaa, moi! Mun käsitä ei se yhtään. Ja tosiaan mulla on täällä mukana myös tuossa mun valmentajana, tai sanotaanko valmentaja, valmentana, on toi Tap Tap Nolla, eli Tepi Turpo! Sanotko, haluatko sinä videolla tätä? Okei! Yes, tosiaan, yes. Jos toi näyttää vähän sanotella oudolta toi ihmeen kuvamateriaalilla, se on sama kuvaa puhelimella, ja koska toi ihmeen näyttää vähän kallella tollaan, mutta mennään tonne, continue. Tosiaan, mä oon pelannut tätä ennenkin tätä peliä täällä, mähän itse en omistaa VR, mä oon tullut tänne Tap Tap Nollalle pelaamaan, ja tosiaan tää on kauhupeli, kaikki... Moi, haluatko sä haali? Tää on tosiaan kauhupeli Five Nights at Freddy'sissä, mä vaan kohta koko. Mietin sinusta siis on mihinkään, se on mua pienempi. Ja mä ajattelin, että me jotain tiettyjä, mitä hittoa, miksi mä kasvan koko itsellä. Mä ajattelin, että me... Tää on joskus kämänen tää juttu. Haluatko sä tota Freddy... Haluatko sä Freddy... siitä? Mä sinne. Ja tosiaan, joo, mä ajattelin, että pelataan näitä tiettyjä öitä. Mä aloitan FNAF 1, olisiko joku yö 2, 3, 2 varmaan ehkä. Et mä niinku pystyn tähän. Mut sitä ennen käydään tää, ei vitsi vaara nappi. Upsi nupsi, tää on tosiaan Nightmare Mode. Mennään pois täältä, koska mun piti näyttää joku yksi juttu. Mistä menis? Mitä? Tuossa on Price Counter, näin. Huhhuh, mä vähän jännittää ja kuumottaa, mutta miten saa ennätyksen pois tästä pelistä? Ennätyksen saa pois sillä, että alkaa leikkiä täällä. Sakkapleissin lelu tuokio. Sanotaan tätä sen muhteeksi. Otetaan tosta kikaa. Moi tsika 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 tsikeen. Sulla on sitä noppaa näköjä. Sä oot nopaton tsika. Sitten otetaan täältä. Otetaan vaikka Boni. Mä varmaan leikkaus yli masan pois. Tästä lähtee. Olipa kerran kaunis päivä. Hei tsika! Haluatko sä ottaa mun kitaraa? Helvetti. Mene roskikseen, mä en halua sua. Tosiaan Pricekahantti on tämmönen siisti paikka. No niin. Ehkä mä vaan yritän niinku lopettaa tän niinku karkuun menemiseen. Mä vaan pelaan tää peliä. Yö kolmosta ikinä on läpästy. Missä yö ykkösestä vaan? Mä en ei tullut kuvata kaikkea näitä. Mä haluan kuvata suurimman osan eri juttuja. Tällä siis eri pelipuolta, FNAF 3, FNAF kaikkia tämmöstä Dark Rooms. Ja mä varmaan menen yö kakkoseen tästä tohon. Koska täällä tulee vähän säikäytystä sun muuta, vähän semmoista. Mä yritän pelata mahdollisimman hyvin. Ja tästä lähtee. Vitsi, miksi mä pelotan näin paljon? Mä en ole pelannut pitkä aikaa FNAF tätä VR:ää siitä aikaa taas. Mä oon tosiaan ite täällä toimistossa. Kuvitelkaa, että olette ite täällä. Kamera. Mä oon tarvitsen vaan Foxissa tätä katteria. Ja se uska ihmeen Freddyä ei tule tällä yönä vielä. Vitsi. Hallo, saatte Playsi kumalinja. Ei ole maksua. Ei, maksuton linja. Vitsi, tää on maksullinen linja. Sammutetaan, mä en saa kuunnella sua. Noi. Hallo. Otetaan sieltä se. Otetaan pois toi. Vitsi, tää on pelottava. Fox ei ole tulossa vielä aikoihin. Otetaan toi toho. Yö 2 on se yö myös, missä mä ihmeen mun FNAF 1 läpipelussa kohtasin ensimmäistä kertaa aineita, mikä se oli Bonnie. Että aivan loistavaa. Mun ei tarvitse painaa näitä vielä kun... Hetkeä. Say what? Oh my god. Onks tää... Sammutaan toi. Oh, tää on pelottava. Sammut. Mä ärsytelen, kun ei sammu. Onhan sieltä lähtenyt jo parikin. Sammutaan toi. Ei, sammu. Mä ajattelin ihmeä, kun tää pitää painaa uudestaan. Miten sinun pietään painaa sillä lailla? Se on selkeä. Mä huolin, että olimat olivat jääneet, kun ne kävelee, herran jumala. Sinä on tsika. Kunhan Bonnie ei tule tänne. No niin. Mä just näin tsikaa. Miks mä Bonnie koin näin? Ei perhana! Me oo siellä! Mitä sä siinä teet? Herran jumala, oot tsikakin tässä, ei. Mitä sä siinä teit? Ei perhana! Tepi, lopeta tää! Sä teet tän mulle! Lopeta! Okei, muoto pelottaa tässä. Tämä on juuri koneella käynyt, mitä sä haluat tietää. Tuossa puhuin mun matkaa ja ovet avautu itsellä. Siinä ei oo enää ketään ihan. Noniin. Siinä ei oo enää ketään ihan. Noniin, se käy ketään. Mä selvityn.
oksikin tulossa sieltä, jos olisi mahdollista. Noniin. En mä yhtään säkätä näistä. Ihan normi keissi. Tus keissi, makka, kuppikakku. Noniin. Osittain, että kuppikakku on chikaa päivä. Mä oon jotenkin vihana kuppikakku, sanon persiasta. Illuminati konfirmis. Ei oo tuolla ketään. Hello! Mä sain haulikon! Mulla on haulikko! Tuu sieltä! Oi. Moi! Damn you, chico! Niin. Mä en tiedä, että se varmaan on tossa, jos on siinä. Kaks saadaan. Ei jumala jumala pieksun paus. Nyt se sika on siinä. Oh, moikka! Foxy! Tuu sieltä. Oksit sinä chico enää? No paino hemmettiin sitä sanoa, pitää sanoa kiltästi vaan. Sammu saa tein palo. Ei pysty tähän napistetä. Sikaa ei oo sinä. Olisiko nää valot sammua joskus? Mä oon niin varmasti, että Foxy lähtee. Mä oon palo. Siinä arvoi. Missä se on? Pysy kiinni, kun mä oon tarko pelottaa. Foxy, mä tiedän, että lähet. Lähe sieltä nyt. Foxy, lähete sieltä nyt! Saakeli, mä vihaan sua! Hyvä. Noni. Nyt se on mun ovella. Hei, hei, joulupukki, mä oon syönyt mun jälkeen. Mä oon syötä täällä. Neljä. Mulla on ihan okoa, kun tilanne on mielestä. Voisi olla ihan jos on myös luokkia. Ihan siinä aikaa, kun mä kuulin ääni. Mut en nähnyt mitään. Hei hei chico, miks sä tuut täällä? Tai mä siitä mä haluan sua tänne. Ei siis sillä, että mä kaipaisin, mä tänne saan kolikkoa. Joo, kolikkee. Suotettu jo. Kolikkee. Ihan se ei näin oikeassa. Ei. Chico, pelmänä pois siitä. Mä laitan toki vaikka ei mun tarvitsi laittaa. Silloin kun se on tossa, mun ei tarvitse laittaa kiinni oveen. Ei, sammu, niin. Siis mä vaan tuhlaan akkua tällä hetkellä käytännössä. Fox, boy. Mitä kuulee Fredin ääne? Pysäkkiin. Fredi ei voi tulla tänään yönä, mä tiiän sen. Apua. Täysin paikoilla. Apua! Jesus! Please, mä voitan tän. Moi! Oi voi. Oh! Yes! Viimeisellä sekunnilla, mistä tuntuu, että saatiin jumpscarein silti vielä? Oh! Sydämet, jos mä sain. Viimeinen sekunti, kun se olisi tullut säikäyttää. Mun lahja. Mitä mä saan lahjaksi? Mä saan sieltä mitä perhana. Mä saan sieltä... Tää peli vähän... Vau. Wow. Mä saan sieltä tämmötteen. Mitä se tuos? Noniin. Herra Jänäjussi on lähtenyt. Hei! Mr. Fluffy. Mr. Fluffy! Mr. Referee! Mr. Referee! Where are you? Tosiaan yökakkonen läpästy. Tänne oli läpästy aika semminkin. Mä voisin pelata FNAF 2, mutta ehkä mä haluan vielä enemmän vaihtelua tähän. Saanko me sinne Nightmare Moodiin? Nightmare Moodiin. Joo. Paine. Okei, yksi asia. Mä voin mennä Nightmare Moodiin seuraavaksi, mutta mä haluan tää Parts and Service, jossa pitää korjata animatronikkeja. Tai hankalempia. Tosiaan, mä otan kaikkia. Mitä mä saan syödä? Sitten mennään Boniihin. Tää tosiaan Boni näyttäis normaalilta, mutta se on Nightmare Mode, eli hankala. Ei toksikaan tietysti paljon hankalampaa. Niin tää Boni on vähän tämmönen nyt tässä. Tämmönen hupsumpi. Sanotaan vaikka silloin. Welcome back to Parts and Service. Joo. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune. Joo, niin, okei. First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe. Selvä. To access the throat pipe, both eyes must first be removed. You must be as precise as possible when removing the eyes from the respective sockets. First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket. Bonnie left. Say your left. So Bonnie left. Great job. Deposit the left eye in the cleaning receptacle on your left. Mun left, eli tonne. Well done. Now, firmly grip Bonnie's right eye and carefully remove it from its socket.
Deposit the right eye in the cleaning receptacle on the right. Good job. Take open Bonnie's face down. Carefully press the two buttons located on either side of Bonnie's jaw. When done correctly, you should hear two small clicks. Press access to Bonnie's harmonization module. Press the blinking button inside Bonnie's secondary throat pipe to enter calibration. Something is not right. One of those notes is out of tune. You may press the button again to replay the audio check. Press the colored button that corresponds to the incorrect note. Voice 7. Ei, shit. Se oli musta vihreä. Press the blinking button again to verify your work. Voitko se oli olla vihreä? Se ei ole. Yes! Se oli vihreässä nyt. Hyvä. Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo. Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them. Then close up the faceplate. And we'll call it a day. Tämä silmä, tässä sen silmä, käsi ei toimi. Mun käsi ei toimi. Tuohon. Joo. Moi. Tosta. Sitten mun koko vaihtuu. Moi. Mitä tämmönen syötin näkään nyt? Syötin. Kato sitä, kato tunne. Mitäs mä voidaan noida? Joo. Noin, moi! Screw you, Bonnie! Sä soitat sitä liian paljon mun mielestä se jumpscarea sut niin... Ei, teko kerrot nyt! Sä olit niin lähellä varmaan. Oliks mä silmiin? Niin mä sain Butter for One, eli voita yhdelle. Ja mä haluan sitä voita varmasti. Yksi juttu vielä, että mä saan niinku varmaan jumpscare tähän videolle, että mä säikähdä. Mikä ois semmonen? Nightmare Mode FNAF 2. Nightmare Mode FNAF 2, okei. Okay. Mennään sitten FNAF 2. Eli FNAF 2. Jee. Witheren. Witheren. Joo joo. Saakee. Me Witheren. Ja kato, älä mene heti peliin. Okei. Okay. Siinä on sellainen danger. Ylös, ylös. En mä pysty tähän! Ylös, ylös! Tepi! Ylös! Mä vihaan sua! Mä... No niin, se on ylhäällä. Mä tiedän, mä en voittaa jo, mutta niinku mä vihaan sua. Mä oon voittanut tää ennen. Siis mä vihaan sua! Mä vihaan sua, Tapi! Tee Tapi! Tapi on Tapi Nobi Nolla. Tapi, Tapi. Voi jumalauta. Mä en muista nyt sun täällä. Miten mä painan sitä? Tää on semmonen tietty taktiikka, että se tarvitsee. Boss on the maske, tää on tosiaan FNAF 2, että tää tiiä. Mitä tässä on rajastaa? Tai no oikeassa FNAF 2 se on, mutta... Tässä ei. Joo, toki ihan kiinnostaa, hän? Kuuluu siitä, että joku käytti asua. Moi Bonnie, sä oot mun lemmi Bonnie kaikista Bonnista, mitäs pelissä missä on. Foxy, pitää panna valoa paljon. Ainakin niin, FNAF 2 opetti mun. Voisko mä täällä tässä akilita maski, silloin kun se tulee tuolta? Mitä Foxy? Mitä tapahtuu? Mä haluun musiikki Foxy. Asias, valoa on boy. Ai mitä? Mä just painoin riista, mitä mä menen pois täältä? Sä et mene pois. Mä menen pois! Sä et mene. Musta ei oo tähän. Sä menen pois! Et pääse. Mikä nappi, sä mä voin kaikkia nappi. Sä et mene pois. Se on mä oon sitä puppetikään mun kumppuun. Mä oon puppetikään mun kumppuun. Mä en tiedä kuinka napa tässä tulee, mutta niinku. Varmaan aika napoita. Musiikkuuksi meni. Mitä toi jo? Ei saa kestä! Se oli vatsi. Mitä että vois painoi? Miks sä tuli Foxy? Joten siinä oli tämä kauhea VR-peli, jota mä vihaan nykyään ihan hirveesti, että mä vihaan tätä peliä. Vitsi mä vihaan tätä peliä. Tosiaan joo, ehkä pelottavin peli, mitä mä ikinä elämässäni pelannut. Ja yksi pelottavista pelistä kuin maapallon päällä varmaan. Ei ehkä pelottavin, mutta niinku todella pelottavin. Varsinkin pelottavin FNAF-peli.
Tosiaan mä vihaan tästä lähtien tapsat nollaa, ettei näistä mun ikinä mennä mun videoilla. Ja tosiaan, joo. Eikä mulla muuta. Jos tämä video saa 18 katselukertaa, se on mahdollinen, ihan mahdollinen määrä. Mä lupaan, että mä teen jatko-osan tälle ihmeen jutulle, missä mä pelataan vielä enemmän näitä pelimuotoja kuin tässä osassa. Eli jos tämä video saa 18 katselukertaa, 18, ei kahdeksi semmoista. Eli jos tämä video saa 18 katselukertaa, niin sitten mä teen jatkoa tälle. Mutta joka tapauksessa siinä oli ihan hirveä peli tämä, hitto, mä oon tuolla, mikä tää on Meatballs. Mutta joka tapauksessa, muistakaa laittaa tykkäystä ja tilatkaa kanava ihmeessä. Se ei, niinku, se ei maksa mitään, lyökää se tykkäysnappi, tää on tykkäysnappi, me lyökää se. Niinku, ja tosiaan, joo, otetaan se kello sitä päälle, kun otetaan mun kanavan, niin saattaa aina ilmoituksen, kun tulee uusi video ja jotain, se mä en saa enää puhua. Ehkä mä vaan lopetan. Ja ensi kertoo ja siihen asti se on. Moikka.